siihen asti me tätä muuten ajetaan. Ajetaan aika pitkälle. Joo. Vaikea sanoa. No nyt kun se kääntyy Southiin tää, niin sit vähän siitä matkaa vielä. Kyllä. Parista on mennä. Mä kyllä aion surkeita maastossa. Anaa vaan. Nopeat nostot on näyttäviä. Nopeat liikkeet on näyttäviä, suuret. Nostot sopii hyvin siihen. Se viittaa teollisuudessa nosturin käyttöön. Mm. Koska kameran esillä voidaan ottaa kuvia tästä. Sentään täällä näkyy apinoita. No en mä tiedä, että tuli yksi autollinen kuin meidän perässä. Nyt ei näy. No niin. Mikäs kohtaa karttaa me ollaan? No nyt mä luulin, että tää kääntyy Southiin tää polvi kohta. Aja vaan vielä. Tekee se sellaisen jyrkän mutkan kannattaa. Niin, niin. Siitä sitten tiedetään missä ollaan. Tässä. Ei vielä. No, no. Hyytyykö Villi? Villi ei tykkää. Kifti pohjaan kuski. Työntäkää vähän, et loppuu. No se on läskejä. Shifti pohjaa, vitun läskit. Älä meni, tässä kuolee kaikki hirvittävät tuli palloissa. Räjähtää molemmat. Noni. Siihenkö jäämme? Kuka sen teki? Nyt meiltä meni rengas. Joku vitun runkkari. Räjähtää. Ei auto, pitää panostaa autot ja räjähtää. Ja apinabussia. Tähtäli. Jatkosta. Tää on kans. Jes, pidetähän taukoa tässä. Ei mulla mikään. Niin, häviää, kun kaveri katoo pusken taakse. Ai joo, tässä on se uusin jackpot huutipa. Onkos? Joo. Tässä on perkeleen kokoinen kivi. Katohan, hävitän muuten kompassissa. Mä tässä justiinsa mietin, että minä kohtaa me ollaan. Täällä pitäis mennä joku polkukin täällä päällä. Näkeeks kukaan mitään polkua? Polkua. Eikä mä nyt vielä tossa 400 metrissä ollut. No ei kai. Sitten jatketaan suuntaan Nords. Ollaan tossa kohdassa 303 kiviin. Vaan sitä, että miksi tää lähtee laskemaan olla... perkele. Mä kuvittelisin, että me ollaan jossain täällä. Missä? Tai täällä. Tai ku tossa. Näyttäkää sormella kartasta. Mikä on sormi? Ja painat vaan suoraan painamatta mitään kontrolleja tai mitään muutakaan. Niin se näyttää sinne. Eikö me olla täällä? Kun tarpeeksi lähellä. Mä kuvittelin, että me ollaan joko täällä tai sitten täällä. Tuonne iso kallion me kierrettiin tossa. Niin, mä muistin täällä. Väärätään sitten tuonne westiin päin kävele. Eikö tää eastiin päin kannattais kävele? Eastiin päin. Me löydetään tuo polku. Niin no, sitten pitää käydä eastiin päin. Westi tai demokratialla nämä ratkaistaan paljon. Korkein kohtahan on tuossa westissä. Hyvä.
Eli tästä pitäisi sitten lähteä niin sanotusti norttiin. Mitä nyt? Asemalla on tie. No, Raatilla toi muu meidän ryhmä ei oikein tuu perässä. Eikö? Mä ajattelin nyt sieltä vähitellen alkaa löytää nyt. Ammu joka ikisen, joka ei löydä. Se Niklasen wall. No. Voidaan varmaan taas lähteä liikkeelle. Me ollaan tossa 400 kohdassa mutkassa vai? Eikä oltu siinä vielä 400 kohdassa. Tarvittiin olla siinä alempana ennen sitä. Pien ollaan perillä. Käydään ruveta rätkottaa. Bunkkeri, northeast. Bunkkeri, northeast. Bunkkeri, northeast. Vaikea tehdä sitä. Toista. Mäkin näen. Joo, siellä on kyllä sotilas. Mä näen hiekkakasoja. Se on siinä ihan niinku metsän rajassa tuossa alhaalla. Aiko singolla? Tuosta kun kattoo tuosta reunalta. Eteenpäin. Mä näen hiekkakasoja tässä meidän tasalla tuolla suunnassa 20. Ei kysy, ammutaan. Joo. Oi vittu. Oi vittu, kuka ampuu? Ajetaan sitten suoraan, lähdetään norttiin vauhdilla. Saako ampuu? No, kai se tuli jo vapaa. Minä ammuin jo yhden japskin, kun ne se ruvasi tuolta hyökimään. Noni. Mutta joo, jääkö me vähän taajemmas? Joo. Niin on. Reveerä kiitin vaan. No niin, hakkaa päälle. Perhana, minä ammuin omaa kuulin japskiksi.
Saatko mä hoijet tuos? Saat. Takavaara. Hyviä. Oho. Ja päähänkin vielä osa. Onko pystys? Hasamaas. Ja paikkaasta. Morfiini. Tulee epi. Joo joo. Lääkintämies paikalla. Sori. Vielä yks morfiini. Okei, mä laitan jalakka. Mennään tähän kyykähin. Tämmönen. Varmasti on vittu omat ampuset. Täällä on lääkintämispaikkaa äijä. Ei oo paikkaas. Täältä yhden morfiinin. Epi. Tähän monsteri ampui joku, mutta se oli varmaan oma. Jostain tuota ampuu kyllä kiväärillä japski. No niin, kiitos. Morfiin ja epiä suoraan riittänyt vaan. Kiväri näkyy tuolla, hei. Joo, mutta se on tyhjä. Ei oo, alempana on tää. Aa. Nyt on kuollut. Hakkertaa mun siihen konekiväriin. Kuka täällä on? Hep hep. Ootko elos? Täällä on reaatilla alkaa. Tunneita puita. Ääkintämies paikalla. Tää paikkaan, täällä on mies maa. Bunkerin tarkistus. Tää on vaikea sun. Tää on yhden morfiin. Vihollinen tapettu. Välttämättä väkisin tarkistaa aseen lämpötila. Monsteri! Vasemmalla, vasemmalla vasa, vihollinen. Joo. Onko mitään hätää? Älä ammu minua taas. Joo. Oikea, siinä oikea. Monsteri on täällä. Toiselle puolelle. Mitä sä muhoisit etukeolassa tekee? Se on en mie etukeolassa. Kun kuulin, että tuolta jätkä huutelee, että monsteri tänne. Älä, älä make kuole. Mikä vittu siellä on? Paikassa se on. Luukkaa teki tänne. Selvisi. Tuudu tuolla. Monsteri. Ota vieläkin. Mitä? Joo, koukataan tänne oikealle. Good boy. Keltaista markkeria kohde. Ei, rajatila on maassa. Tässä. Tähän ampuu IT-tykki, hei. No ei se sun huosu, kun sä oot siinä. Mene maihin sinäkin. Mä oon maissa jotain. Tämä on jumalista. No niin, kuulee. Pa. Pitäis ottaa toi maken toi toi... Granaattia sin. Annatko cleaneri moro? Heitän savua. Mikä, oh. Mikä mun pitäis ottaa? Toi... Liiku vähän. Toi respawni, toi mikä teleportti, fläkki. Saa, mä tehtiin se. Sun pitäis saa se nyt, kun sä oot johtaja. Anna sulle. Joo, halli tuota. Koittakaa tuota niin please tappaa se IT-kokko. No, mä menen, kunhan mä saan morppi. No, niin, mä voin mennä kokeilemaan, mutta en lupaa mitään. Northeast suunnassa. Ketä menee? Masa menee. Kyllä. Odota. Onko monsteri ok? On joo. Paskahousussa on muuten kaikki hyvin. Anna mä menee. Vittu tää klikki. Mut voin kertoa, että niin on vanha koulukunnan veivaaja. Toi ITKK jätkä. Tarvitaan laikata myös suden luo. Susi on alhaalla. Näet sä kanton vasemman olla. Missä susi on? Täällä. Täällä sisällä. Missä se itkoo? Mikä? Pääsi vasemmalta ampuu sinne. No minä tulin jo. Pitäis olla maassa.
Joku siellä vemputtaa, mutta... Maki on täällä vasemmalla. Vemputta. No, se vemputtaa koko ajan se itko tässä. Niinku vemp, vemp, vemp. Selvisi. Vaikka se kuoli jo se. Jätkä se. Unohet sunnuntaisikin peli. No ei normaalisti. Ei tää mitään pitänyt olla. Mä nyt vaan extemporeen olet pitellä. Pelos. Tähän itkolle ampuu joku omalis. Niklas tuu hakkee sinne kohti. Ampuuko joku oma tähän itkulle? Okei, ampuu täältä takamista. Lääkintämies. Lääkintämies on täällä. Lääkintämies, tulkaas tänne. Mä oon samas tää. Minä oon tässä Niklaksen luo. Ja Susi myös. Mä annan morfiini vähän masalle. Joo, no panta kävi sitä valmiiksi tän. Mä putsotella puhteri. Joo, masalla. Joo. Viittikö masa herättää henkihin jalasta? Joo, ihan just. Se on tossa edessä. Morfiinin jätkän kohta kauhean nisti. Saat epiä. Elä liiku. Mä katon tarvitko nää verta. Lähti jo kohta pippaan. Näkyykö sulla kaikki väri? Ei kyllä se. Joo, minä annan vielä. Epiä Masalle. Hyvä. Masa... Pistä Masalle morfiinit. En tarvi enää. Onko Susi elossa? Ei oo huulata niin kauan. Saisko rallivointi jo leisemmäs tohon? On se. On. On se. Joo, tuu vaan. Se on rallipointti oli. Siis ei noussut millään, yritin samaa torsoa koko ajan paikata ja ei millään paikkaan tullut. Ja pistin jo epi ja kaksi morfiiniakin, niin ei mitään. Mä kokeilin antaa sille verta, mutta ne ei. Hiirakos nuo haavat vuotaa herkkiä. Onko kellä verta? Tai onko kaikilla verta? Oo, oh, mulla on ikinä verta, niin jees. Niklas, tehdään sulle veresiirto. Se iso bunkkeri, onko se tutkittu? On. Se on tyhjä. Se ovelle vaan. Antenni on tossa tutkan takana, niin siihen panoksi. Saat verta. Elä liiku nyt. Tehtävää suoritettuja voi jäädä. Mulla on panoksi. Vaikka pistää yhden. Puolustautumaan, jos haluaa. Me lähdemme. Mulla oli pieni. 5%. Mulla on sen verran kauan Ops. Täällä pyöritty, että se saattaa olla yllättävän vaikeeta se lähtee. Joo, palaamme. 150 grammaa. Monsterilla yhtään verta. Okay. Mulla oli repussa 2 kilon panasta. Mulla ei oo ollut alunperin verta, enkä mahoksen. Joo, mut siinä tulee 2 kilon. Niin... Mulla on 1 pussi verta. Väitäks sä monsterit, että nyt mousetrap toimii? Kyllä mä veikkaan, että me ollaan niin kauan oltu täällä, että me ei päästä rajassa pois täältä. Kyllä me päästä. Mä näkisin tässä yhden oman, mutta... Susi... Hei, Susi on siinä tajuttomana. Joo, kuollu jo. Sudella on räjähteitä, ottakaa, minulla ei riitä. Mä panostin jo. Aha, panostettu on jo. Joksä timeri jo? Ei jo. Touchoppilla. Huota, että pysyt hengissä laukaisemaan. Kaikki on vissi ok. Paljon sulla on panoksi? Väistäpä vähän se, mulla on medikit. Vähän turha huonossa paikassa ja samassa läjässä vielä. No niin. Nyt täällä on kasvanut puu tähän, ei pääs edemmän. Voi sais. Lähdäänkö mä vittuun tähän? No meinat taas jos... Asa, viittikö? Kuule... Ollaanko me turvallisen välimatkan päässä? Ei. Me ollaan aika likellä vielä. Ei olla. Voitais mennä Ui. Tähän parempiin suojiin, no niin, no niin sieltä tulee jo. Mä otin pommin sudelta. No niin, nyt lähdetään. Eiköhän lähdetä tänne Santtiin päässä. Kaikki juoksuhoidossa, niin sitten on ihan turvallista. Joo. Make tarvii merkkiä. Pääkin mies täällä.
No niin, mä saan ihan kaikki, jos siellä juoksuhaarassa, ettei make mitään muuta pommia vaan. Make. Päätetään kohta saa saavutettu. Mitä on? Tuossa se makea. Tässä. Juoksuhaudassa. Mä tuun siihen isoon tilaan. Jäädään vähän niemetkin odottamaan. Makeo tässä. Tule. Morfiinia kun sais. Elä mei sinne. Ain sinne. Noni, annis. Onko lämäri maassa? Morfiin. Ota, minä tein sinulle dia. Noni, kiitos. Joo. Ei kipuja. Kannattaa olla muuten tosi tiiviissä, kun päästään ennässä poistaa. Niemettä meni vaan. Saatko sinun paikat tuosta? Tässä on japskeja niinku kahden metrin päässä tässä puskassa. Jep. Mä sain yhden äijä sit. Tässä on vielä vähän. Tää ei oo hyvä paikka ollenkaan. Sen purrunga takana. Niin on tässä. Vasemmalla on vielä niin hyvää. Mä oon tässä. Iisti reunassa. Ei näy haavoittu. Näin lähellä jätkää, että voi morjes. Täällä on jomppe alhaalla. Saanko monsteri hoijet tuossa? Mietti ittees, mä en näe mihin sä oot haavoittunut, se ei näytä mulle sitä. Anna sille vaan morfiini. Aa, sen sijoit sen jo. Joo, yks morfiini. Kannattaa sanoa, että on sit on. Mä sanoin sen 4 kertaa, mut kun joku ei kuuntele. No, täällä on hirvee ammuskelu, niin mä kuulen. Kiit. Oja, mä sanon sinne oikealle. Kuka siellä on maassa? Ei kai nyt enää kukaan opisi. Ei, mä oon kunnossa. Missä rajatila on? Vasemmassa reunassa. Tuossa on vähän ees. Ei vastaa mitään, eli onks se yksi? Monsteri! Mä viskan granaatin tuonne. Mennään omia sinne jo. Siellä on rajatila ees. Granaatti sinne, ette mennä. Sitten sanoin, että rajatila on siellä ees. Tuossa vähän voi makaa vaan. Puskan takana. Tää on se, että jompe heitti sinne enemmän oikealle. Pipa. Tusi, jatko pystyssä. Tusi maat. Mäkin on maassa, kun täällä on... Okei, on maassa. Tavuja ei. Eikä otti osumaan, ne veittää. Joo. Tusi ois tuossa vähän matkan päässä. Tässä on 2 jätkää maassa minun eessä, mutta kun mä en saa parantaa. Paskana. On monsteri maassa, et. Lähinnä. Joo. Epi tulee vihollinen ja suoraan ees.